TPS pelasi jälleen ihan hyvän pelin Jokereita vastaan, mutta pisteitä ei tällä kertaa tullut. Mitä sanot illan pelistä? No joo, siinä oli molemmilla joukkueilla omat momentumit ja omat hetket, ja Jokerit käytti omansa paljon paremmin. Varsinkin toinen erä, niin me pelattiin tosi hyvin, mutta ei saatu maaleja, ja sitten kaveri sai siihen yhden, niin siihen se varmaan tänään ratkesi, mutta siellä oli paljon hyviä juttuja, että täytyy vain tuosta olla kärsivällinen, ottaa opiksi näistä ja koittaa parantaa koko ajan. Niin, TPS on nyt viime aikoina ollut hyviä pelejä, mutta ei ole voittoa irronnut. Mikä siinä maalinteossa nyt oikein mättää? No hirveästi ammutaan ohi ja sitten kun on paikkoja, niin ja päin maalivahti, että rentoutta siihen täytyy saada, mutta se tulee treenien kautta, että täytyy vaan jauhaa siellä niitä hommia ja tehdä siellä maaleja, niin sitten rupeaa pikkuhiljaa siirtyä tuonne peleihin. Täytyy nyt olla tosiaan kärsivällinen ja tehdä asioita jotain. Ja kuten sanoit, tuossa toinen erä oli TPS:ltä todella hyvä, Jokerit ei montaa paikkaa saanut, mutta mikä sitten tuli, että kolmanten erään ei saatu kunnon kirivaihetta päälle? No täytyy myöntää, että vastustaja pelasi tosi hyvin tuon viisasti kolmannen erään tukkistona keskialueet, ja me ei päästy sitten ihan enää, että molemmilla kaksi peliä tähän kahteen päivään, ja sitten se on aina helpompi puolustaa, tuntuu, että vähän sitten rupesi painamaan, ettei päästy enää samalla tavalla, mutta siinäkin on meillä oppimista taas, että miten saadaan vielä tämmöisen kolmannen erään viimeinen puristus siihen, mutta tosiaan ei saatu ihan, oli siinä muutamia paikkoja, saatu siihen yksi energiamaali, niin sitten helposti voitu tulla rinnalle ja ohi, mutta näin kävi tänään. Tämä ottelu oli siinäkin mielessä erikoinen, että tunnelma oli hallissa aika paljon, siellä oli 8000 katsojaa, niin miten se tuntui tuolla kentällä? No oli hienoa pelata kyllä, että kyllä HVS vaikka tottuu, että sitä oli useamminkin tolle, että hienosti piti myös meidän omat fanit siellä ääntä, että tosi hienoa oli pelata, että kyllä sen vaan huomaa heti.